eläin. Älä aja sen päältä, se näyttää kyllä vahvasti siltä. Nyt se jää alle. Onko tää nyt tosissa? Miksi se... Saatana vietä. Se jostain syystä ei ottanut mun osumat siihen. Ei tehnyt minkäänlaista vahinkoa. Inventoriin tuli nyt. Tavara. Niukka väistö. Yeah. Nyt mä taas jyräsin yhden tollasen. Eläimen. Tai tollasen. Ai että, siellä on myrskylyö taustalla vähän. Tuolla päin on kivempa, siellä on aurinko paistaa. Kovin häijyn näköinen tuo. Mistä on tässä suojia hirveästi? Miksi ne liikuu? Hop! Nyt taas lakkas sitten näppis toimimista, ettei mitään hätää. Taas mä niinku rullasin itteni tohon. Ei mitään, onneksi mako kestää isko. Onko tää nyt tosissaan tää? Tää niinku vittu juoksee kohti tai lentää, mitä se tekee? Siellä takana on vielä joku. Meidän jumi. Varokaa eläimet. Tai mitä oottakaa. Shepherd is here. And he's about to kill you all! By accident. No joo. Täällä oli rähinä. Rätätätätätätätätä! Ja piru vie! Mä muistan, että mehän saadaan täältä... Jos saadaan. Mulla on nyt sellainen muistikuva, että saadaan ihan helvetin hyvä ase. Mutta mullahan nyt on jo hyvä ase. Tää on ainakin kovin samannäköinen paikka. Tuli tämä tiukka fläsäri. Uskallanko me maastoutua? Kyllä. Hot. On me. Talilla on hirveä määrä shieldejä. Pitääkin olla. Täällä väkeä, en tiiä. Joku täällä räiskii. Save tähän kohti. Weapon locker. Jos tää nyt on niin kuin mä muistan. Nyt meni huonosti. Tiukolle veti. Stinger, Skinner, Hurricane. Eijä. Ei nuo ollut mitään supereita. Tuolla. Se on sniperi. Ketuta chappaa. Vittu noita kun ne... Level up, ability, vaikka mitä tulee. Ei siinä meillä kyllä varsin hyvä ase myös nyt. Mutta tota noin niin... Parempaa on kyllä tulossa, kun saadaan se. Olisiko se täällä sitten mahdollista? Description. Skill too slow. Ei slow, glow. Voi vittu. Tali, mä luotin sun ihan tässä. Mulla olisi pitänyt olla ilmeisesti Garruskin mukana. Garrus ja Tali, niin se olisi hoitanut tän sitten. Voi perse. Mä oon ihan varma, että se on tuolla. Jos mä otan tota noin, niin...
Tungsten Road 5. Kiitos, se on ihan kiva. Lisää Tungsten Roadia, vaikka mikä. Mä löysin heti tähän kyllä. 30% enempi damakea. Kiitos. Ota säkin se sun pistoolissa. Ei pidä se kuitenkin tuo. Mitäs mä teen? Mä voisin ottaa assaultiin. Assault rifleen yhden tollasen. Combat armor sanoo noin. Spectre training. Mä olen kyllä siihen, koska se on vitun kova. Miten mulla on näin hyvin nää pistä? Immunity! Kiva. Nyt, tali. Joku vittu super unlocking skill. Eye hacking. Sä oot hyvä vastaan. Niin sä unlockasit hacking viimeksi. Master sabotage. Voi. Mua nyt kyllä harmittaa tää niinku ihan tosissaan. Mä vedän tähän savein. Mä käyn tsekkaamassa, että jos mä ottaisin ton uudestaan mahdollisesti toisella jantterilla. Ja ihan heti kohta tullaan tähän takaisin. Täällä ollaan. Piru vie. En mä rupee sitä nyt sitten. Se olisi mennyt niin vaikeasti. Mä olisin joutunut loadaamaan kaikki keskustelut kaikki uudestaan näin. Ja siis mä muistan, että se on tän näköinen ase, mikä me sieltä saadaan. Ja se saattaa itseasiassa, niin miksi tää nyt tökkii mun näppäimistö näin kovasti? Ja kato, rupee virta loppumaan. Näkeekö täällä jossain, mistä tota virtaa? Ei näköjään. Tosi kätevä tällainen. Se loppuu, kun se loppuu. Niin ja siis kun mä oon tässä vaiheessa, mulla ei tätä asetta ollut, kun mä tulin tänne. Niin mä hämärä muistikuva, että se olisi hyvin pitkälti saman näköinen. Mä en tiedä, olisiko tästä uudempi versio. Vai olisiko se nimenomaan sama ase. Nyt taas lakkas näppäimistä toimimista. Vitu kiva juttu. Mutta siis niin, no joo. No mulla nyt on tällä elämä helpottuu helvetisti ja kyllä me tullaan törmäämään siihen varmasti jatkossa. Täällä on jotain suurta näkyisi olevan jossain. Kuten tollainen, joka ei koskaan huomannut meidän tuloa. Booyah! Sä räjähit niin nätisti, että huku. Jos me jyräys. Saatana. Nyt Shepard, nyt mennään suoraan. Mistä mä oon mun ohi ton ihan selvästi. Boo. Jaa. Kas näin me hoidamme tämän. Siellä on toinen iso tankki jossain. Yritän ottaa taas yllättäen. Yllättäen sieltä. Mä en tiedä, saanko mä sitä vielä. Kyllä onko pidä saada. Kun ei tullut se helppi ollenkaan. Nyt ainakaan olin mä sitä napitellut. Mä mun ohi. Ihan selvästi. Se osu. Ja se tippui. Medigeeli satelee ja inventoriin tuli tavaraa. Ja sitten mä taas jyrään. Olisikohan tää, kato siellä on. Booyah! Tuli takapäin, se ei tajunnut yhtään. Siksakkia. Tää on siis tää Alliance, tällainen super... superharjoitus. Mikä meille opetettiin. Tää on ainoastaan Alliancen sotilaat. Kato nyt, se oli ihan... Getit ei tajunnut. Se oli sieltä, mitä. Sit se jyrätään vielä. Booyah! Backflippi tai joku vastaava.
Vähintään. Saatana. Sitten hirveä toinen driftijarrutus tuohon perään. Ja... Tuli näin mitään jakoa, kun mä jyrään ne. Ja... Nyt tuli jam. Se varmaan menee tonne suuntaan. Tää tosi ilmeisesti kiertää vaan ympyrä, joten mä tota noin, kävin nyt tyhjäämässä tämänkin. Ei jätetä yhtään kettiä henkiin. Siellä on... Näyttäisi olevan aika lailla... sniperi jossa. Ja tota noin... Eli anti-air. Ja talisen siitä äkkäs, että hei, tuo. Miksi ei tää ammu? Ehkä mä liian lähelle, että sä... Ei... Viime hetki. Joo, kyllä se näyttää aika tota noin clear, niin sanotusti. Ei, kyllä siellä ylhäällä nyt oli. Tosta välistä kyllä se tulee. Huijaa! Yritti olla ovella getti, mutta kukaan getti, yksikään getti ei ovelampi kuin Shepard. Ei oo ikinä ollut, ei tuu ikinä olemaan. Se lukee säännöissä. Jotain tällä raiskitään. Ai että kun tää nyt on... tulee rokettia, mutta se osuu onneksi siihen. Tää on niin nätti nyt tää ase, kun tää on tosiaan tää on tosi tarkka. Tää pysyy tästä. Mä katon... Edge ja Avenger 5. Sniperi sekä pistuuli. Vahti ne mukaan. Tuli vähän krediittejäkin siinä. Siin pusketaan läpi siitä vaan ja... Ei mitään hätää. Tää ilmeisesti joku tää AA-moottori. Tää joku vastaava. Voisin olettaa. Hot. Gate controls activate. Gate override offline. Okay. Disable. I'm reading that the grid is down, Commander. On approach to the Salarian base now. Out. Ready to move, Commander. Tää saadaan auki. Oh shit. Joo, stilet tuli kanssa. Joo. Nyt katsotaan nopea tuolla tavarat taas, mitä on tapahtunut. Kinetic buffer. Applied coating. Niin. Proton rounds. Vittu kun näitä tulee niin paljon näitä just näitä... upgradeja. Nää syö niinku mun... Tota noin, niin mitä ne syö? Ne syö... Tää inventoritila. Hurrikaani, ei mikään oo parempi kuin tuo. Tornado. Eikö mikä tää on? On se tornado. Miten mulla on se tornado? En tiedä. Skimita, onks aika parempi? Ei todellakaan oo. Stand back, there's a hurricane coming to you. Tää on parempi. Pistooli. Mä kyllä... Siis mulle... 177, mikä täällä Ashleylla oli pistooli? Ashleylla on Raikouagio. Eli mä otan itelle kyllä ton Edgen. En halta, kun stiletto vitosen. Kiitos. Ja mä annan Ashleylle, vaikka Ashleylla tää nyt on kuitenkin sen ykkösase NS niin sanotusti, mutta... What? Nyt ei mennyt niinku oikein kyllä. Otetaanpa takapakki. Kas noin. Vähän kerkesi säikähtää. Mutta onko mulla sulle uutta haulikkoa mahdollisesti? Jotain parempi. Kyllä. Skimitar vitonen. Se lähtee. Ole hyvä. Tali. Seni. Noin. Joo. Sillä lailla. Sitten tota nainen. Saadaanko nyt tuo? Kyllä nyt saadaan auki tuo. Hot, se huutaa mulla kahvi loppu, pitäis sitäkin hakee lisää. Täällä ei muuta. Mua pikkasen jäi kyllä kaiveleen tuo ase. Mutta siis, mä uskon, että mä oon siinä suhteessa jälleen oikeassa, jälleen. Joo, mä oon erittäin usein oikeassa. Ja nyt sen suhteen oikeassa, että tota noin, niin, se olisi tää ase ollut, tämä assault rifle. Koska mä tosiaan mä muistan, että mä tähän hetkeen, kun mä tulin, niin mulla oli vielä tuota punaista sarjaa. Eli siis tää sama, mikä mulla on sniperi. Sniperihan mä sain uuden, enkö saanut.
Nyt ruvetaan taas hyppimään täällä sitten tosissaan. Avenger. Equalizer. Booyah. Oletta, kato, kun se on brutaalin näköinen. Kinect Stabilizer. Viton. Onko mulla vitonen itellä vai onko mulla tota noin... Sniperin mä löin tän, saan lisää tarkkuutta siihen. Come on, do it. Mm. Ja pistoa tai näitä tota noin panoksia, niin... Accuracy. Mä lyön tungsten nelosen tähän. Mä muistaisin, että pitäisi saada sellainenkin, kun mä katsoin, mitä mulla on. Tää nyt menee taas ajaksi. Mulla on täällä tungsten viito. Ja sulla oli täällä. Mä nyt sain noin tosta tungstenia, mutta mä uskon, että sä saat pitää kuitenkin tän. Ei, ota tää, se on parempi. Talilla haulikkoon on tungsten nelonen, no tos siinä vito siitä. Jahka mä löydän siitä. Kas noin. Täällä mennään. Nyt mulla on hieno näköinen sniperi. Mä painan kolmosta, nelosta. Booyah. Tää kyllä heiluu tosi kovaa. Sille ei voi mitään, mä en oo hirveän hyvä sniper käyttäjä. Pistooli on kohdillaansa. Eikö se oli haulikko? Onko mulla nyt niinku kaikki niinku pitää? Kaikki on tällaista uutta. Kyllä. Näitä on perkeleen brutaalilta. Hypätään makoon ja lähdetään eteenpäin. Tämä on save saman tien muuten, ettei... Siellä rupeaa tutkalla näkymään jo punaista palloa ja pitkin seiniä taas mennä. Wow. Jaa, se oli jokeri. Pöläytti Normandilla. Ylitte. Viholliset tiputetaan noin. Niin on. Ja täällä vielä on kyllä väkeä. Mut mä uskon, me koidaan hoitamassa ne jalkasin. Koska meillä on uutta kamaa kaikilla. Me ollaan niin pro-taistelijat. Nyt tuli hittiä. Vittu tää tappaa tää. Tää on ihan niinku naurettava jopa tää ase. Tää on niin. Te tuutte sieltä haulikoitten kaa niinku 200 metrin päästä. Ette ole mitään jakoa. Mä vähän tollaista hallittua sarjaa. Burstia niin sanotusti. Ehkä joku kova taistelija vois tällä nimellä sitä kutsua. Mihin Tali jäi nyt mukana kaikki? Trade open. Ja jälleen on sitten saatana. Mennä pois siitä. Se on Kessler vitos, jossa Scorpion vitos. Light arm. Sä käytät light, eikö sä käytät heavyä kanssa? Onks medium? Mikä tuo on? En mä tiedä. Ja täältä? Mitä täältä? Hot gate. Open. We shouldn't have any more trouble reaching the camp. Täällä olisi myös jotain herkkuja, mutta kun sä et osaa vielä, ja sä et varsinkaan osaa, sulle lyö niinku tiirikan käteen, sä tiputat se heti. Oho! What is this? Mitä mä tammatella porukkaa? Siinä nyt jäi pari laatikkoa sitten kaiken kaikkiaan tutkimatta. Vähän jäi kyllä vaivaa, että... Mitä niistä löytyy? Piru vie, mitä se on 4:30 kello? Nää on vittu, kun nää on niin pitkiä nää tehtävät. Eka tehtävä oli sille, että siinä meni mukavasti se tunnin verran. Nyt on se 3 tunnin. Mä nyt en ole vielä niin kauan pelannut. Pari aikaisempaa ainakin 3 tunnin mättöjä. Ja jatketaan, ei mennyt tonne merelle. Siellä on huono mako, ei oo kuitenkaan. Tällä ei pysty uiskennellä. Ja.
Commander, Normandy's touched down at the base, but it looks like we're grounded. The Solarian captain can explain when you get here. Joo, ei hätää, mä oon tulossa. Ja täällä muistaakseni tapahtuu aika jotain radikaalia, jos sä annat sen tapahtua. Mä annan sen tapahtua. Level up. Nyt mä otan level upin, ja jos Tali saa johonkin unlockiin pisteitä, mua vähän himottais käydä pyörähtään takaisinpäin ja katsoa, että saiko se mitään. Osasko se tehdä mitään. Olisiko mä combat armori? Mä haluan kyllä nyt, mä haluan kestää iskua niin kuin hullu. Ja mä löin pistoolin yhden. Sen takia, että mä saan siihen kakkosaseeksi vähän virtaa lisää. Ashley, ei mitään, ei mitään. Mut missä tällä on damping? Sabotage overloaded damping. Overload, ei overload. No. Electronics. Aivan sama. Ne jäi sinne ne laukut sitten. Harmittaa kovasti, mutta minkäs teet? So what are we supposed to do now? Stay put until we can come up with a plan. Status. Are you in charge here? What's the situation? I'm Captain Kirahi, 3rd Infiltration Regiment STG. You and your crew have just landed in the middle of a hot zone. Every AA gun within 10 miles has been alerted to your presence. Are you kidding? That's just great. What now? We stay put until the Council sends the reinforcements we requested. We are the reinforcements. What? You're all they sent? I told the Council to send a fleet. Sorry they're not coming. We couldn't understand your transmission. They sent me to investigate. That is a repetition of our task. I lost half my men investigating this place. So what have you found? Saren's base of operations. He set up a research facility here, but it's crawling with Geth and very well fortified. Saren? Is he here? Have you seen him? No, but his Geth are everywhere and we've intercepted some comms referring to Saren. This is his facility, there's no doubt about that. What kind of research? What's Saren researching? He's using the facility to breed an army of Krogan. Krogans? Oh shit. How was that possible? Apparently Saren has discovered a cure for the genophage. Genophage? Tää on se, mistä puhuttu sillä aikanaan, elikkä, no niin, no joo. What's so important about curing this genophage? It was the solution to the Krogan problem. We introduced the genophage to the Krogan population after the uprising, to quell their numbers. Without it, the Krogan will quickly overrun the galaxy. And these Krogan follow Saren. Aivan, elikkä siis kroganeiden DNAta on ilmeisesti jonkun verran manipuloitu, niin kuin sanoin silloin aikaisemmin ekoissa videoissa. Eli he eivät pysty lisääntymään kovin radikaalisti. Ja se on sen takia, koska ne on tosiaan vähän arvaamattomia ja aggressiivisia tyyppejä. Joten siinä pelätään sitä, että he kasvaisivat liian suureksi lukumäärältään ja valtaisivat koko galaksin. Joten tuhosimme, tai vittu, muutimme niitä DNAta, että ne ei saa. No more babies! Ainakaan niin monta. Captain, how about the Krogan that will quickly over the galaxy and those Krogan follow? We have to stop this. The Geth are bad enough, but a Krogan army, he'd be almost unstoppable. Exactly my thoughts. We must ensure that this facility and its secrets are destroyed. Destroyed? I don't think so. Our people are dying. This cure can save them. If that cure leaves this planet, the Krogan will become unstoppable. We can't make the same mistake again. We are not a mistake. Is he going to be a problem? We already have enough angry Krogan to deal with. He'll listen to me. He'll be fine. I'll talk to him. I'd appreciate that, Commander. My men and I need to rethink our plan of attack. Can you give us some time? I understand. Okay, that's fine. Go ahead, Captain. I'll come back soon. Mä rupean tuota nuoliskelemaan, saatana. It won't be long, Commander. In the meantime, if you need any supplies, you can talk to Commander Rentola.
He's in one of the tents nearby. Looks like things are a bit of a mess. Yeah. I wouldn't be so worried if it wasn't for Rex. Looks like he's gonna blow a gasket. Rex? You think I should go talk to him? It wouldn't hurt. Well, it might, actually. Just do it carefully. All right. I'll be careful, but be ready, just in case. I'm always ready. Siksi mä tykkäänkin susta. Mitä? Joo, Ashley, mitä? Joo. Rex täällä vähän paineita purkaa. This isn't right, Shepard. If there's a cure for the genophage, we can't destroy it. Easy, Rex. I understand you're upset, but we both know Saren's the enemy here. He's the one you should be angry with. Really? Saren created a cure for my people. You want to destroy it. Help me out here, Shepard. The lines between friend and foe are getting a little blurry from where I stand. It's not that simple. This isn't a cure, it's a weapon. And if Saren is allowed to use it, you won't be around to reap the benefits. None of us will. That's a chance we should be willing to take. This is the fate of my entire people we're talking about. If you can't give me a better reason than this to destroy the hopes of my people, then I'm done with you. Sillä on kyllä hyvä pointti. Se on aika tylyä tolla lailla manipuloida kavereiden DNAt, ettei lyödään rotu lähestulkoon niinku tuhon partaalle. Mutta sitten taas toisaalta Krogan armeija ultimate pahiksen hallussa, niin ei sekään hirveän hyvältä kuulosta. Ja tota noin niin, don't make me choose. Mä en hirveän Rexistä tykkää. Mä en sitä ole ikinä käyttänyt. Se on hyvä taistelija. Mä en ole ikinä sitä käyttänyt. Don't make me choose. I can't let you jeopardize the mission. So that's it. All this time and that's all I get from you. How can you not see what this means to the Krogan? This base can't be destroyed. I won't allow it. Mä voisin tota noin niin... niin, mä voin antaa Ashleylle signaaleja, että se tota noin ampuu Rexin. Voin ampua sen itse. Mä voin tota noin niin... näitä koittaa, mutta mulla ei viimeksi tainu ehkä olla tätä. Joten mä koitan tän. These aren't your people. These Krogan are slaves of Saren. Puppets. Tools to be used and discarded. Is that what you want for your people? No, we were tools for the Council once. To thank us for wiping out the Rachni, they neutered us all. I doubt Saren will be as generous. All right, Shepard. You've made your point. I don't like this, but I trust you enough to follow okay, your lead. No, yeah. Just one thing. When we find Saren, I want his head. Paragoni tuli ihan helvetisti. Okei, no siis tämä mitä mä sanoin, että tässä saattaa jotain radikaali tapahtua, niin ekalla pelailukerralla mulla ei tota valintaa ollut. Mä otin tossa viimeisessä sen calm down, muistaakseni. Ja se oli ampumassa mua, mutta tota noin, niin Ashley tuli selän takaa ja napautti takaraivoon. Tai jos se voi takaraivoksi sanoa tohon. No Rex kuoli siinä. Nyt meillä on koko ryhmä mukana. Eli pikkasen erilainen pelailukerta tällä kertaa, mitä silloin aikanaan boksille vetäsin. Ja mä tota noin uskon, että tässä nyt mä rupean ruokaa tekemään ja sit pitäisi töihin lähteä, niin tänne tuli tänne välietappi, niin tähän on varmasti oikein hyvä lopettaa. Normandi taustalla, tai tällä hetkellä edessä, mä otan savein tähän pintaan. Save game. Kas näin, ja tota noin niin... ensi kerran kun tätä pelataan, hoidetaan tää tehtävä loppuun, ja mahdollisesti jos ei tää hirveän pitkä... Tää taitaa aika pitkä olla kyllä, mutta jos ei hirveän kauan mene, niin... mentäis käymään siellä kuussa myös sitten vähän vilkuilemassa maapalloa, ja tosiaan sen lähemmäs ei... tässä maahan päästä. Mutta tota joo, ei siinä, lopetellaan tällä kertaa tähän. Seuraavaksi on varmasti... Skyrimia tulossa. Koitan varmaan torstaina, jos löytyisi rako pelata sitä. Ja perjantainhan on vapaa töistä ja kaikesta ilmeisestikin, näin ymmärtäisin.
joten se voi olla, että perjantaina jopa pelataan sitä Penumbraa. Siellä tosiaan tuli vain kahden videon verran, mutta saatiin käyntiin se kuitenkin 200 kunniaksi. Ja otetaan vähän isommin sitten Penumbraa. Ja tota noin niin... No joo, en sanakaan. Mulla on pientä sellaista ekstra suunnitelmaa johonkin kohtaan. Ei mitään uutta peliä. Eikä näin, mutta tota, mä en ole varma, saanko mä hommaa toimimaan. Mä voisin vähän testailla ja tulee siitä sitten ilmoitusta myöhemmin. Mutta nyt tosiaan lopetellaan tähän. Kiitoksia paljon seurasta. Minä olin Merkur. Tämä oli erittäin toimintarikas ja varsin kaunis katkelma. Mass Effectia. Tähän tullaan varmasti joko viikonlopun aikana tai sitten ensi viikolla palaamaan uudestaan. Ei mitään. Hyvät jatkot kaikille. Moi moi moi.